Olen innostunut jostain syystä, jee! Mä haluan leikkiä teidän kanssa, mutta en keksi minkä takia. Olen ilmeisesti tämän sarin jonkinlainen tikru, koska minä en pysty olemaan paikoillani ja te muut katsotte minua kyllästyneenä. Mm. Haluan leikkiä. Olen kyllästynyt. Niin, huomaan, mutta miksi? Kerro minulle, miksi? Miksi hidastuit äsken? Eikö ollut makea temppu? Nyt olen sinä. Eikö ole hauskaa? Olen yhtä tylsä. Mitä helvettiä nyt? Pinkkipälly. Olen tämän sarjan jonkinlainen comical character. No se on tullut selväksi tässä. Onko? Minä yritän parhaani, mutta en saa paljon palautetta. Yritän. Olen Nirppano. Onko se hahmosi nimi? Minä olen Ilonaama. Ja minä olen Surunaama. Niinkäs? Otan. Älä vie ne pois naamastani. Et pidä ilmeisesti fyysisestä komediasta kauheasti. Minä taas rakastan sitä, tiedäthän. Ah, katselen aina elokuvista mieleen, kun Jim Carrey vääntelee naamaansa. Tiedäthän sen. Sillä on nykyään aika iso parta. Perkelee! Annetaanko noiden muiden puhua? Ei, kun nyt mennään kaivetaan timanteja. Ai hou. Hei. Katsos. Hei, se on meidän ystävämme. Nirppanokka. Miten menee? Mitä te teette täällä? Me tulimme kaivamaan. Kaivamaan. Niin mekin kaivetaan timanteja. Olen albiino, valkonaama. Tässä on smaragdi. Niin onkin. Sinä löysit sen. Se leijuu mitä helvettiä. Olen taikuri. Kiitos, lohikäärmeponi. Hyvä saalis. No en ole vakuuttunut tästä nyt aivan. Löysin juuri miljoonien edestä kultaa. Eikö se olekaan timanttia? Hän vain sekoilee ja ystäväni ei tiedä, mistä hän puhuu. Pidän ne timantit meidän tietona, hölmö. Ei me voida jakaa niitä. Täällä on kaiken muin näköisiä timantteja, vaikka kuinka paljon. Ota tämä. En halua sitä. Minäkään, se on joku outo lohikäärme. Mut me ollaan poneja. Ohoi, kato näitä timppuja. Nyt mennään leikkimään nirppanokkaa. Minä liuvun. Minä veikeilen. Miksi? Yllätys! Katsos tuota. Tein sen sinulle. Se on söpölinna. Tekee tuosta nirppanokasta. En ole nyt aivan vakuuttunut tästä tuota, että olisin itse tehnyt paremman varmasti. Niinkö? Mutta siinä on iso porttikongi. Se on tollinen keskiaikaistyylinen, barokkiaiheinen. Ehkä jopa hieman... Rauhoitu. Sitkö sinä yhtään arvosta minua? No katso taaksesi. Varo. Hä? Mitä? Missä? Kuka on takana? Niin oi, se olikin vaan vitsi. Sinulla onkin huumorintaju. Vittu, sä oot vammainen ja ärsyttävä. Oi, takiaisia tarttui nahkaan ja se sattuu minuun. Mennään tuonne. Katos, tapanko mä tän kilpikonnan mun kaviolla? Älä please tee sitä. Siitä! Helvettiin! Ahdistaa olla paikoillaan edes hetken aikaa. Minulla on jonkinlainen oikea ongelma. Lyö tätä! Ei! Olen ihan kuin löysä ruppu ilman ruunarua. Oi. Anna huomiota meille, meille. Kuka se sulaa keskellä kirkasta päivää, perkele? Minä. Minut on tehty sokerimassasta. Minä olen huolissani sinusta. Sinut pitäisi viedä lääkäriin. Sinulla saattaa olla oikeasti jotain ongelmia, kun olet noin villi. Paraskin puhuja. Kato, miten isot pupillit sulla on. Käytätkö jotain aineita? Käytän. Niin minäkin.
ekstaasiako kenties? Tässä on lista mun tilaamista tuotteista. Jos sä oot kiltti, sä pääset mukaan tähän tilaukseen. Olen kiinnostunut. Jatka toki. Haluaisin aineita. Niinkö? Kyllä. Olen kokeilun haluinen. Se oli vitsi vaan, että se ymmärtää, on vakava asia. Mutta ei se mitään. Mennään vaikka juomaan kaljaa. Laitoin korillisen tonne sun linnaan. Nyt en tiedä, mihin tästä enää eteenpäin. Ai, minua sattuu. Wow, taiotaan ne. Olen taikuriponi. Hauska tutusta. Hei, miksi olet noin nyrpeänä tänään? Minä olen aina. Aina? Aina? Niin, mä en ole aina niin masentunut. Mitä vittua nyt, pinkkipälly? Ai, ollaan kaikki kolme kavereita. Niin ollaan. Tuota, musta tuntuu, että tuolla pinkillä pojalla on jotain ongelmia. Niin. Hän on ADHD. Meidän täytyy tehdä hänelle jotain. Olen huolissani meidän ystävästä. Niin. Hän on tuolla. Löysin kiven. Ai, se oli kepläs. Se oli takauma vaan. Siinä huomattiin vaan, että sä erot meistä kaikista muista hahmoista aika paljon. Kaikki muut ollaan vähän tällaisia hyperaktiivisia. Ola leikkimään. En halua. Ei ole minun tyyliä. Minun täytyy tästä rientää, pojat. Minulla on laukku, olen joku koululainen. Minun täytyy mennä noita kouluun tästä. Hän on noita. Tiedän. Miksi et ole aiemmin kertonut minulle? Luulin, että kaikki tiesivät sen. Niin. Oi, onpa mukava. Niin on. Ui, saatana. Okei, mennään yhdessä. No niin, nyt ne menee yhdessä noita kouluja, joten minä saan rauhassa mennä häiritsemään muita. Koppoti. No niin, mennään tänne maalaismarkkinoille vähän nostelemaan paistettuja muikkuja ja kaikkea. Sä oot vähän outo. Niinkö? Joo! Sä oot niin masentunut. Niin olen. Ja te olette niin kehitysvammaisia ADHD:ita. Mä en sitten haukkunut sua äsken. Niin. Okei, jatketaan matkaa. Laatikkoleija. Näitä näkee harvemmin enää nykyään. Nää on leikkiä. Me leikitään. Oiko olekin kiva leikkiä? No ei ihan jees. Hei! Anteeksi, satuin kävelemään tästä ohi ja mietin, että saisinko minäkin tulla leikkimään teidän kanssa. Pizza, kenties. Hei. Okei, hän oli vain yksi vammainen. Niin, älä kiusaa. Haluatteko tulla mun pizzatyöpaikalle? Meillä olisi tällä päivän tarjouksena quattro stagione. Häh? Mitä, ootko joku pizza lähetti nykyään vai? Joo, mut pepperoni ei laiteta pizzalle sattuneesta syystä. Joten suosittelen kuitenkin tonnikalapizzaa, se on maistuvaa. Mitä menitte oikein? Tuo ei olekin rasittava tuo minun ystäväni, ilmeisesti sinunkin. Kyllä, minä vihaan häntä niin paljon. Aina niin ärsyttävä. Mennään kaivamaan lisää timantteja. Timantit ovat kivoja ja niillä voi ostaa. Löysin vain tämän kiven. Kumpa löytäisin lisää?
Lisää timantteja, joita on tuollaisessa seinässä. Minä voin taikaa tuosta timantista. Timantin, niinkö? Oli, teikisitkö sen minun huomiseni kulta? Joo! Onpa iso timantti. Voi mitä? Niin on, mutta se on ehkä liian iso meille kahdelle jaettavaksi. Tarvitsemme jonkun hienomman. Löysin! Olisiko siellä taas sellainen kolo, jossa on... Wow! Wow! Löysin juuri miljoonasti vettä. Magia vesivarannot löytyivät. Joo! Hei, mäkin tulin leikkimään teidän kanssa. Wow, löysitte taikamaan! No, ottakaa siinä, mä asettelen nämä kuvat varten ja siihen tausta. Sanokaa muikkuu! No niin, siinä. Mitäs piditte matkasta? Tervetuloa uudestaan! Eikö olekin kivaa? Minä ainakin toivon, että... Oi, onko kuvassa jotain pielessä? Minä menetän ystäväni pian ja sen ilostui. Oi, kompastuin. Huppista keikkaa. Varo, toivottavasti en osu tähän dynamiittiin. Oh-oh, taidettiin jäädä jumiin tänne mukavaan paratiisiin. Voi ei. No, ei voida muuta kuin ruveta leikkimään. Niin, ei kai siinä auta kuin... Niin, tai sitten mä vaan etsitän ulospäin. Kappas. Siitä oli todella hyötyä siitä sinun kivestäsi. Niin, arvasin, että siitä tulee taas hyötyä. No, olettepa te melkoisia vitsineikkoja. Siinä on teille kaksi upeata kelloa kaulaa. Nyt tiedän aina, missä te kuljette. Kun teillä on kellot kaulassanne, eikö ole hyvä idea? Älä kerro tuolle toiselle. Nyt tämä riittää. Ei riitä, ei mikään ikinä ole tarpeeksi minulle. Seuratkaa minua leikkimään. No, se niistä kelloista. Alan lämmetä sille ponille. Mitä meinaat? Kenelle alat lämmetä? En halunnut mitään sellaista, kun tyrkytin teidät yhteen. Näetkö, meidän pörssisuhde on alkanut mennä alaspäin. Meidän kaverisuhde ei ole ollut ikinä näin alhaalla. Niin, mutta... Etkä siinä pidä häntä seksuaalisesti viehättävänä. Viehättävämmänä kuin minua. Olen Pinkki Pälly. Minun nimeni. Tai sinä sen tiedät. Kuules, Pinkki, pitäisin sinusta niinku ystävänä, mutta... Tuo sun hidastusjuttu. Miksi me nukutaan sitten samassa sängyssä, jos me ollaan vaan ystäviä? Kerro se. Ei se. Ymmärrän.